Terve, terve, se on Kari tässä. Pieniä pakkasia pitelee, eli -5 ulkona. Läksin tässä vähän höpöttää semmoista asiasta, mikä nyt ei varsinaisesti kuulu nyt tälle kanavalle. Tätä ei ole silleen määritelty, että tämä nyt on vähän tämmöinen sähköautokanava, mutta niin vähän ottamaan kommenttia tähän Eagle S-laivan sekoiluihin sillä lailla, että yksityishenkilönä, kuinkas muuten, niin olen huomannut, että se ihmisiä tietysti kiinnostaa ja tähän voi sitten jossain vaiheessa nähdä, niin kuin olen niitä pörssisähkövideoitakin tehnyt, niin saattaa kiinnostaa. Niin senpä takia juuri, niin mulla on nyt tässä sitten semmonen haastatteluvideo. Olen saanut tänne tämmösen kaverin, joka on hyvin paljon tutun näköinen, mutta lupautui sitten pitkien suosittelujen jälkeen tulemaan tähän kanavalle ja antamaan vähän kommenttia. Niin jutellaan hänen kanssaan tässä hetkisen aikaa. Mulla on muutama kysymys hänelle ja tätä sarjaahan sitä voidaan vähän jatkaa ja jatketaankin pikkasen niihin kysymyksiin. Siellä on paljon kysymyksiä, mihinkä porukat haluaa vähän vastausta ja nämä on vähän sellaisia monimuotoisia juttuja, mutta viranomaiset tekee työtä ja hoitaa oman asian ja me maksetaan veroja ja kuunnellaan, mitä heillä on sanottavaa. Että kyllä ne viranomaiset osaa se homma. Sitä mä en epäile yhtään. Mutta sillä lailla mielenkiintoista, että katsotaan ne kysymykset, mitä mulla on esittää ja saadaanko me jonkinlaisia vastauksia. Ja paljon on kysymyksiä, mutta jatketaan niitä sitten jossain toisessa videossa. Semmonen on niinku tämän videon sisältö tässä nyt ytimekkäästi. Ei käsittele niinkään sähköautoilua tosiaankaan, mutta puhutaan vähän Eagle S-naarauksista ja Miami Vice-käännöksistä ja niin poispäin. Mitä kaikkea siellä on tullut esille ja näin poispäin. Niin käydään asiaan. No niin, tervetuloa kanavalla ja keskustelemaan hetki tästä surullisen kuuluisesta Eagle S-tankkerin toiminnoista ja semmoista, niin saadaan tähän vähän niin kuin asiantuntijan näkökulmaa pikkasen, ettei ole ihan pelkästään batteriautoilija olettamuksia nämä asiat. Niin tervetuloa ja minkäs takia sulla on tommosen kalunapaita päällä, voisitko vähän avata sitäkin asiaa, niin ole hyvä. No terve. Mulla oli kyllä tässä vähän semmosia, mietin tätä asiaa vähän pidempään, että kehtaanko mä tulla tällaisiin batteriautovehkeisiin, antaa mitään kommenttia. Ei ole mitään kunnon polttomoottoreita, kun tottunut vähän pikkasen isompia, tai sanotaan niinku isompi sähkökoneisiin ja isompi polttomoottoreihin. Et silleen. Mutta joo, mähän olen sun meripuolen persoona, jos se mua tunne, Kari. Terve vaan. Kiitoksia kutsusta. Mulla on semmoinen meripuolen tausta, kun mulla on ylikonemestari, eli englanniksi chief engineer. Niin sen takia tämmönen paita nyt laitettiin, kun saa tämmöisen hienon kutsun. Vähän katouskottavuutta. Niin, okei. No, mites oletko nykyään niin kuin vakinaisesti näissä merihommissa? Vai mikä on status? Ja sitten, kyllähän en ole varsinaisesti ollut vuoden 2007 jälkeen merihommissa sillä lailla vakinaisesti, missään merimiesvakanssi konemestarihommissa silleen vakinaisesti, että ja olen tässä nyt antamassa ihan yksityishenkilönä kommenttia, että pysytään vaan semmoisissa niin kuin pääperiaatteissa. Tämä on niin laaja, mä tiedän mitä sä meinaat kysyä, mutta niin laaja käsite, että tästähän saa vaikka mitä aikaisia. Useamman pätkän, jos... Kysymys vielä, että mitä sä olet mieltä näistä nyt tämän sähkökaapelin ja kuitukaapelin niin kuin rikosta, että oliko tämä niin kuin sun mielestä niin kuin, vahinko vai voisiko tämä olla sitten silleen, että se olisi niin kuin tahallisesti tehty, että mitä olet mieltä? No mä olen kyllä näistä sähkökaapelin ja näiden kuitukaapeleiden katkaisusta, niin tai kun on mennyt poikki, tämä tankkeri teki siellä Miami Vice-käännöksiä, niin minulle ammattilaisena ja asiantuntijana se näkyy kyllä minun henkilökohtaisena mielipiteena, että se on aivan tahallisesti tehty, piste ja päättyy. Ja sitten semmonen
kysymys, että kuka tästä naaraamisesta on sitten niin kuin vastuussa? Niin ja joo, siis kysymyksen vastaus, eli kuka on niin kuin tästä naaraamisesta vastuussa, niin laivan kapteeni tietysti. Laivas on kapteeni sitä varten, että se on niin kuin, silloin vastuuna se koko laiva ja siellä on sitten sellainen hierarkia, hänelle tekee töitä, on se kansipuoli, pointti numero 1, tai välttämättä konepuoli ja taloushenkilöpuoli. Eli tässä on niin nämä sitten, mitä laivassa niin työskentelee. Mutta kippari kantaa vastuun. Se on kipparin vastuulla, jos siellä ajellaan pitkin Suomenlahtea ankkurikettinkin piukkana ja naaraillaan pitkin poikin, että se on aivan täysin. Siinä ei niinku yhtään minkäänlaista spekulointia. Ja tämä kyseinen kippari saa CVC semmoisen merkinä, että sen ei tarvitse ikinä kysellä enää mistään ainakaan länsimaisista laivoista mitään töitä. Ne työt on kyllä loppu. Näin siinä käy. Median perusteella asetettu matkustuskielto muutamille henkilöille. Oliko se nyt sitten 6-8 tai jotain semmoista, niin keitähän ne mahtaa olla? Mitäs luulisit? Näihin matkustuskieltohommiin, mitä on määritelty, niin en tiedä, mutta yleensä se on laivassa se on päällystö. Liikelässä nyt sitten tarkastus Traficomin ja muiden joukkojen voimin, niin mitäs tämmöinen tarkastus nyt oikein sisältää ja mitä siitä voi aiheutua ja näin poispäin. Niin mitä mieltä olet siitä? Port-kontrolleja tehdään, satamatarkastuksia, niin niitä nyt tehdään sitten tämmöisiä pistokokeita uusimmille aluksille nyt harvemmin, koska siellä on kaikki kunnossa. Mutta että niitä tehdään, mä olen itsekin ollut mukana, niin ne haluaa tarkastaa, nähdä turvallisuusjuttuja ja ympäristöasioita. Siellä on kaikki tällaisia, on SOLAS ja Marpoli, ne on semmoisia lyhenteitä. Marpoli on tämmöinen ympäristöjuttu, ettei saa saastuttaa siellä on selkeät säännökset, lähtökohtatilanne, että mereen ei saa dumpata mitään, ja jos sä pumppaat vesiä pois niin laivasta, niin sanottuja pilssivesiä, ne pitää olla puhtaita, tai se tietty taso pitää saavuttaa, ja niiden laitteiden pitää toimia, ja ne on aina vähän niin ja näin. Ja niin kuin tässäkin asiassa, minkä takia ne oli siellä joku hessuhopo, mitä niitä semmoisia pikku huoltoaluksia, siellä oli niitä vanhoja laivaston niitä, mitä ne mahtaa älveneitä, vaan ei, no mutta jotain semmoisia lauttoja kuitenkin, saaristolauttoja, niin haki sieltä siitä jätteitä pois. Niin tämä port-kontrolli muun muassa katsoo laivan, se katsoo ton laivapäiväkirjan, öljypäiväkirjan, sitten kaikki kuitit, että mitenkä on niin kuin hoidettu nämä. Sun pitää pystyä osoittamaan, että nämä roskat on toimitettu maihin ja sä oot saanut kuitin siitä. Tietysti tämmöisessä tilanteessa, kun sä käyt jossain Venäjällä, niin kuitti, joo, kuka kirjoittaa kuitin ja niin poispäin. Mutta maailmalla se menee sillä lailla, jos ei ole esittää kuittia ja kaikki on niin kuin putsplankki, niin oletusarvot on heitetty mereen ja siitä tulee penalti, eli sakko. Ja isokin voi tulla. Joo, näin se menee. Ja sitten on joku tämmöiset SOLAS, nämä systeemit pitää toimia, eli hengen pelastussysteemit. Eli SOLAShan nyt määrittelee kaikki nämä hengenpelastustarvikkeet ja minkälaiset systeemit, sulla pitää olla varusteet ja kaikki muuta. Ei mennä siihen, se on pitkä story, mutta siellä on hyvin paljon kaikkea tällaista sääntöperäistä niin kuin
niin kuin sanotaan nykyään regulointia, säännöstöjä. Ja ne on lähtenyt sieltä esimerkiksi semmoisista asioista kuin Titanikki aikoinaan. Siitä lähti, niin kuin, että se voi ajella tuolla niin ihan vaan miten sattuu ja niin poispäin, että täytyy olla niin kuin varustautuneena. Niin. Siitä se lähti ja sitten nämä viimeisimmät hätrickit, mitä on tullut, niin oli se Concordia ja kaikkea muuta. Että näitä on kiristetty näitä juttuja. Valitettavasti sen takia, että ihmisiä on kuollut. Ja nyt pyritään estämään, ettei mitään. Se on vähän sama asia kuin lentokoneteollisuudessa, että tehdään ne onnettomuustutkinnat ja kaikki ja sitten vaaditaan muutoksia, jolloin nostetaan sitä turvallisuustasoa ja estetään sitten pahimpien onnettomuuksien sattuminen. Näin. Kyseinen laiva on tarkastettu aikaisemminkin, niin mikä sen kunto nyt mahtaa olla ja niin poispäin, että meneekö katsastuksesta läpi? Mitä olet mieltä, kun se on tuommoinen, onko se nyt 18-20 vuotta vanha tankkeri, niin millaisessa kunnossa nämä yleensä on? Onko kokemusta? No, sitten kun tämmöisessä tarkastuksessa, niin mikä näissä on kunto, niin nämä nyt on nämä tänikäiset laivat, niin se puhutaan 20 vuotta noin, niin oliko se nyt 18 Ikel S ja vaihtanut nimeä moneen kertaan, eli missä niin kuin on tavallaan niin kuin se laivan omistaja muuttunut. Niin nämähän on semmoisia aluksia, mitkä niin kuin siihen aikaan, yleensä kun laivat ostetaan, niin ne ostetaan sarjalaivoja. Ja valitettavasti niissä on monesti vanhentunutta tekniikkaa. Eli sen takia ne saadaan halvemmalla. Ja sitten kun se on 20 vuotta alkaa olla mennyt ohitte, niin tämä automatiikka ja kaikki tällaiset asiat, niin ei enää ajan tasalla. Etkä sä saa välttämättä varausia. Ja sitten tämä kansainvälinen mies, kun koko ajan vaihdetaan laivaa, niin siitä ei pidetä huolta sillä lailla. Ja sen takia näitä tarkastuksia tehdään, että koetettaisiin saada ne pahimmat pois sieltä. Mulla on yksi hyvä vinkki. Voitaisiin ottaa semmoinen esimerkki, kun mitä kävi mulle 2007 tai meidän laivalle, niin mihin se johtaa? Hyvä käytännön esimerkki, josta löytyy sitten netissäkin vielä lisää, kun haluaa siellä seikkailla, niin että mihin tämä kaikki johtaa. Se on aivan hyvä esimerkki, koska siinäkin laivassa oli annettu varoituksia, korjausehdotuksia ja kaikkea tällaista. Mutta nämä vanhat märät laivat, on ne sitten konttilaivoja tai tosi isoja tankkereita, niin ne on ongelma. Kyllä näin on. Ja sitten näissä tankkereissahan on niin kuin se mikä näissä tankkereissa ja eritoten tankkereissa on, ja miksei myös noilla konttihävittäjillä, niin siellä on semmoinen juttu, että painolastitankki, järjestelmät ja itse ne tankit on järjettömän isoja tiloja ja sinne vedetään sitä painolastia. Se on monesti kaiken maailman savea ja mutaa täynnä ja ne märäntyy siellä ne rakenteet, happanee. Niin sanotaanko näin, että yli 15 vuoden jälkeen, niin niitä pitäisi niin koko ajan putsata, pestä. Sinne kertyy sedimenttiä ihan järjettömästi. Ja sitten kun siellä on sitä muuttaa pari metriä, niin se on aina sitä lastikyvystä pois. Että ne menee pahaa kuntoon ja tiedän. Olen ollut mukanakin semmoisella tankkerilla, missä niitä on paikkailtu. Hitsataan sinne painolastitankkiin. Jäykkärit on ihan mätiä, niin sinne pistetään uutta. Ja jos sinne pistetään uutta, niin sitten niks naks ja buli buli. Mayday. Tosi mayday. Mutta
näin siinä sitten käy, jos ei niitä huolletaan. Mutta se on se, kaikkihan siellä, niin kuin, kaikki huolto pitää tehdä, mutta se on yksi, mikä on niin kuin ihan järjettömän iso huoltokohde, on ne painolastitankit ja niiden rakenteiden kunnossa pitäminen, ettei ne pääse happaneen liikaa. Näin. Ja sehän on sitten, kun ne happanee liikaa, on kova merenkäynti, niin tuommoinen tankkerikin, kun sä oot siellä tankkerin kannella, niin se menee tälleen mitenkä mä sanoisin, niin kun sä näet sen keulan, kun siellä se putkistorunko menee sieltä tälleen niin kuin käärmevää, niin se on hurjaa, vaikka se on niin kuin semmoista kunnon plootua mutta se on suunniteltu silleen, että se antaa myöden, muutenhan se ei niin kuin kestä sitä, ei se voi pelkkää rautakankea olla. Sitten putkistolinjat, niin ne on silleen, että ne elää siinä, niissä on tiivisti, että ne antaa peräksi koko ajan, että muutenhan niin kuin, et se voi laittaa samanlaisia putkistoja niin kuin täällä maissa, että pelkkää suoraa putkia 300 metriä niin se on muutama ensimmäinen myrsky, niin ne on niin ysillä ja kasilla kaikki. Ja kaikki kurat pitkin kansia ja merta. Että tälleen. Mutta ei siinä mitään, niin täytyy lopetella, niin palata soittele sitten niin joskus kun tarvit jotain muuta kommenttia, niin katsellaan mikä on tilanne, niin palataan juttuun. Kiitos. No mutta hei, kiitoksia paljon kun pääsit tulemaan ja näistä vastauksista ja noin poispäin, niin tässähän tuli jo asiaa, ja jotta pidetään tämä filmi niin kuin kohtuullisen lyhkäisenä, niin päätetään tähän ja jatketaan sitten toisen kerran. Ja tämä oli nyt tässä ja toivottavasti piditte ja kommenttia saa laittaa ja tykätä, laittaa yläpeukkua, tilata kanavan. Me palaamme tämän asian merkeissä seuraavalla videolla. Morjens!